Kameraa päälle, kun et sitä uusia kalapaikkoja löydy. Me onko hyvän näköinen paikka, mutta en tiedä pysynkö mä pystyis tässä. Tässä on vähän niinku tulisilla hiilillä tässä mättää. Enkä yhtään tiedä kuinka äkkiä tulee penkka vastaan. Tutkimusretki tämä on, juu. Joki on kyllä komia. Virtaa vaan vähän liikaa. Heitetään vielä kerran, kun tää on tämmönen tutkimusmatka. Kempi sitten tiedä, että onko siinä kaloja. Kyllä periaatteessa pitäisi olla joka paikassa. Mutta ottaako kiinni, sieltä tulee kohta saremyräkkäkin päälle. Ja komiaa pilveä. Katselkaa nyt komeita maisemia, kun ei mitään muutakaan tapahdu. Mäkin kattelen. Jäikö pohjaan kiinni? Irtos jonnekin tukkiin jäikin. Jonnekin tukki.
Meni vähän sekaisinkin koko helahoito. Kammen ympäri. Mä vielä kerran uskalla heittää. Sitten vaihdetaan paikka. Vettä tuntuu olevan ihan riittävästi. On se varmaan korkeammallakin ollut, mutta, tai on kai. Muistaa nyt, että 2 kiepautusta. Korkeintaan 3. Ettei vei vaan ihan Simona. Mitä vaihdetaan paikka? Vuorikiipeily. Kyllä tässä niinku käyty on ennenkin. Tää on ihan rampattu tää alue tästä. Ai. Mene pian. Saitta pois. Mennään saittarilla puuhun. Pitkää suoraa. Tonne päin mennä. Tulee väliin hevosia vasta. Huhhuh. Tähän kohtaan poikki. Seuraava paikka. Tämmö. Meikäläinen tulee tuolta läpi mettä ja tänne on polkukin.
Tyhmästä päästä kärsii koko roppa. Tässäkin on joku tepastelu, kyllä. Tässä ei tiedä sitten kuinka kaukana on penkka. Ei tonne kyllä pitkälle uskalla kävellä. Joka metri on kotiin päin. Humps, kohta on äijä tuolla. Kohta on äijä joissa. Tuolla on taas tuo yksi kalamies tuolla kaukana. Oho. Alkaa rutiseen siihen malliin, että tulee koti jo lähtö. Ai oi, pian on pojat. Ja niin kuin mä nauttisin, tässä on joutseniäkin tuolla tosi kaukana. Siellä menee muuten golfkenttä tuolla käsini osoittamassa suunnassa. Sieltä voi saada pallon päähän. Tulee nyt äkkiä tää tuohon penkkaan, kun se virtaa niin kauheasti. Ei hyvä. Mä joudun kelaamaan sen ylös aika äkkiä. Sitten siihen voi ottaa joku hauki kiinni. Täysillä temmuu. Ei sen väliin, mulla on peruke. Heitän mä vastavirtaan ja katsotaan mitä. Mitä tapahtuu? Siellä kävi kala kiinni, mutta ei jäänyt. Ei jäänyt. Nyppä sieltä viime hetkellä. Kyllä täällä onkin jotakin kalaa. Tuskin kuha, niin tuohon olisi ainakaan noussut. Että kyllä se hauki varmaan. Tai mistä mä teen? Ei kyllä se kestää kuhalla niin kauan. Että hauki se varmaan oli. Mulla ei ole työkalukkaa mukana. Mä ajattelin nyt pikapiston tänne tehdä, mutta
vähän nypäytti. No niin. Vähän pitemmälle sais vielä mennä. Toisella puolella poskahti kauhia kala. Oikein jättihauki. Mutta kaikki vaatteet kastus, kun vatori meni siitä. Kalat tulee niiden aaltojen mukaan katsomaan. Mikäs vene siinä meni? Nyt on mahtava jyrkkä pudotus, kui äijän käy. Taitaa mennä omat ja varastetut. Vanha erämies sanon. Mikähän monen ranta tämä nyt sitten onkaan oikein. Kerran kivi sanoo klonk klonk ja silloin äijä lensi. Joo, vähän yli 2 kilometriä kävelin, niin löytyi tämmönen paikka. Varmasti on haukia. Pitääkö tää kivi meikäläisen? Kyllä kai sen verran. En yhtään tiedä, missä tuossa on tuo penkka sitten. No niin. Jäänyt puuhun hetikin. No, mutta katsotaan. Ihalkaa auringon laskua. Kello alkaa sitten jolleen aika paljon. Se on 18.30. Kyllä se nyt vielä paistaa vähän aikaa. Taas ylös nyt, ettei jää kiinni. Mä en yhtään tiedä, missä se penkka meni. Täytyis olla eri virvelistä varten.
perkele. On tuolla uusi kiinni aina. Ei muuta kuin kotia päin. Tässä on nyt kolmatta kilometriä matkaa kävellä autolla tämmöstä pitkää suoraa. Tulee iltalenkki heitetty 6 kilometriä. Kyllä mä vien tonne jää vähän yrittämään. Tulee tosi pitkä video. Jos ei tuu pimeen. Otetaan ne vielä täältä. Mitä täällä on?
pikkukala on ainakin. Onko se sitten se merkki, ettei ole, ei ole isompaa? Suottaa pian. Alkaa olemaan komia aurinkolaskua ainakin. Mikäs tässä on? Ihmetelles. Maailman meno. Voi että, siellä jo ensimmäinen tökkäys kävi ja mulla oli siima löysäs. Siima löysäs eikä mitään takaisku mahdollisuutta. Se on semmoista väliä. Olis se ollut komiaa, kun olis heti eka heitolla ollut kuha kiinni. Täs paikkaa. No, toivotaan, että siellä on tää enempikin. Ei se ainakaan mikään jättikala ollut. Että. Muistais nyt kelata vaan vähän vähemmän. Tää on pientä... Oho. Eikö se niin jonkun pohjaa joki? Kyllä! Ei hemmetin 16. Joku käski juosta kilometrin tonne päin. Ei tässä paljon pääs, kun tulee risuja vastaan. Sinne jäi meikäläisen ottipeli. Pääsen mä tosta ylittäviin sairaan päästä. Olis se ihme, jos se tuolta irtois. Kyllä se niin hyvin siellä takana nyt on ja siellä kaikki tapsit ja kaikki. Niin. Ei se sieltä sitten. Ei millään. Menetys tulee tästä. Noin. Sinne katkes vaan hirtosko. Tosiaan jotakin vielä mukana. On se täällä vielä. Missä se tollaan jo oli, kun ei se edes vaurioitu. No, hyvä. Hyvä, ettei sinne jää. Se on tästä vähän. Olis mulla niitä nyt lisää ollut vielä. Otti väriäkin. Täytyy nyt vähän katsoa minkä heittää. Saman kiven kohon kiskas. Ai ai. Kello on 20 reikä ja kalastushomma päättyy tähän.
kirkkoon, valaistuun kirkkoon. Kiitos ja hei. Katsotaanko vähän vielä sillan valoja.